uutta hommia. Ensimmäistä kertaa tälle vuotta Fältit maahan. Ollaan aivan uudella maallakin. Pitäis hetki pähkäällä, että mistä tää pitää kyntö aloittaa ja kuinka. Katsotaan kuinka meidän Fältit on tuota niin säädös. Mitä pitää säätää ja kuinka. Yhtäkkiä näyttää siltä, että työntövärittä pitäisi laittaa hivenen lyhkäisemmälle. Katsotaan kuinka menee palates, kun tämä on aina tämä ensimmäinen veto tällainen, ettei aivan säädöt välttämättä kerro vielä totuutta. Hyvin pieni vesivako oli tässä nurkassa. Tässä ei ole sitten taas oikein mitään, että on äästetty niin hyvin peittoon. Niin nähdään totuus varmaan vasta tuossa palates sitten. Kuinka tuo työntövarsi on, että pitääkö sitä mennä löyhäämään vai kiristämään. Ei ainakaan paljua ota, mutta annetaan nyt sille anteeksi tämän ensimmäisen verran. Tämä on vähän päällä hehtaarin maa. Että mukava näin navetan jälkeen iltatöiksi tehdä tämä tästä. Sakemannin pentukin tuli kyntöhommiin mukaan. Tuollainen kotiutuu kolmisen viikkoa sitten sonne päivällensä tuota niin 9 viikkoa niin koira. Hyvin on vanhan noutajankin kanssa tullut toimeen ja toisinpäin. Myös tietysti voin tuon ensimmäisen veron vetää aivan tuonne niin ojajuureen kun vain olisi päässyt, mutta tuli vanhasta tottumuksesta, että oja kun peittyy näkyvistä, niin sitten Fältit ylhään, niin menee aika hyvin. Mä en nyt käydä kyllä ruuaamassa tuohon työntövarteen heti ensimmäisenä vähän lyhkäisemmin. Tietysti näitä Fälttiä säädellä tällaisten pienten hehtaarimäärien takia. Menökö vielä yhden? Saadaan se tuonne näväytettyä kiinni. Oro! Yritetään tosiaan nyt kynnöt tehdä tästä. No, siellä on vähän kiviäkin. Kynnöt tehdä tästä alta pois, niin sen jälkeen pääsis paskana jo hommiin, kun saatais tähän ruuvata pari pyöret. Tarkoitus olisi tällä ajalla kyllä paskat sinne raiviolle tai vanhalle nevalle, kumpiko se nyt sitten onkaan. Vähän tasaisempaa kyytiä tällä ajaminen kuin 140. Löytyykö sieltä sun luu? Katsotaan kauanko tässä menee. Kello on nyt 8. Nelivetokin oli päällä.
saatiin tähänkin tosiaan se viskokytkimen johtosarja asennettua, niin ei enää nuo lämmökkään nouse. Pysyy kurissa. Siitä heti välttiä maa. Saikos tuossa laskunopeutta vähän suuremmaksi? Vaikka tuonne 5 ja 6 väliin. Komian säänkin se tälle päivää lykkäs. Kyllä tässä on koko päivän ollut aivan pilvetöntä. Kylmä tuuli on vain ollut. En tiedä kuinka kylmää tai mikä on maan lämpötila. Tietyllä viljoolla niin ei se kylmä maa tee oikein hyvää. Eipä täällä päin ainakaan vielä kovin moni on kyllä mitään kylvöhommia aloittanutkaan. Mutta tietysti nyt on toukokuun 9. päivä vai 8. No itsekin jo päivissä sekaisin, kun mä oon ollut viikonlopun navetalla töissä, niin tiedä enää, että mikä on mikäkin päin. No menee näppärästi yhdellä käännöllä reaktori ympäri. Aivan sopivalla nopeudella on nuo fälttien käännökki. Kerkiä ihan aivan hyvin kääntyä nekin. Nekin siellä rauhas. Ei tarvii rytyyttää konetta. Jämerä kun tuohon mittaristoon painaa, niin siellä tulee noin kaiken maailman huutomerkit ja muut taulukuvakkeet näkyvi. Pitäis vähän tuonne käännöllekin laittaa älleen rasvaa. Me ostettiin sellaisia muutama L'Orealinen ja ennen muista mitä älleen, että se oli jotakin 1-2-3-3-tako vai. Tällainen yleisrasva, tappirasva älleen. Jämäkältä tavaralta kyllä tuntuu, ei voi muuta sanoa. Kaivurihin sitä nyt pääasiassa niin kuin hamuttiin. Ei tää nyt aivan pahasti kiviä tunnu. Kyllä välttiin ainakaan kolisevan. Jos ensimmäisellä verolla vähän pompahti. Vähän muistaa pitempään pitää noita fälttiä, kun tämä oja menee vähän koko ajan tuonne kauemmas. Se on aina vähän niin ja näin, että kuinka tuota niin tykkää tehdä, että jättääkö mahdollisimman pitkät päisteet sillä, että sinne vetää sen 4 tai 5 vetua. Se on nopeaa tämä kääntyminen, vain kun saa kerta käännöllä ja raktorille. Paljon parempi, kuin ei tarvitse suuntaa vaihdella oikein montaa kertaa päisteissä. Tietysti sitten päisteiden teko on vähän tavallansa hitaampaa, kun joutuu tehdä yhden tai kaksi tuota niin vetua sinne lisää, mutta sitten se kyllä korjaa sen ajan, mitä joudut päisteissä väläpätä näin pituussuunnassa tuota niin, jos monta kertaa joutuu pakitella. Tämä aivan pahalta maalta kyllä näytä. Arvot nyt ei ollut kaikki aivan kohdillansa, että tänne tilattiin mun mielestä jo kalakkia. Kalakkiakin tälle maalle. Kivitarikkokin tällä kertaa edes. Sellainen tuli huutokaupasta ostettua. Aivan näppärältä vikottimelta vaikuttaa kyllä sekin. Helppo tuota, niin äästäis vähän keräällä isompia kiviä siihen. Tai sillä.
ja on leveyttäkin. Sekin teki pari kivikuormaa, kivipekka kävi keräämässä tuossa keräiviomaalla sitä päästä vähän kiviä, niin ei ollut ku sieltä tuli kolme kärryllistä ja yhden tuota niin purki suoraan kärryhyin. Sitten kippas vain pellon kulmalle. Ja sitten jälkeenpäin sieltä ajettiin ne kivet niin etukuorma-ajalla ja kivitarikolla vain lastattiin. Ja hyvin oli kuulemma saanut lastattua. Ei ollut hitsauksesta ainakaan vielä mistään pettänyt.